Tää ei ole vituskaan simppeli mission, kun tässä kestää niin vitukaan lataa, että... Ai jollain kestää vitukaan lataa, että... Ai Temsa kestää kai. Mitä toi edes tarkoittaa? Mitä meidän pitää yrittää? Pitää attempta jotain. I don't know. Ois varmaan pitänyt lukea. Tuo oli ihan ylhäällä hohtaa. Tuolla temppelin yläosassa. No niin hohtaa. Yeah. Mitä se tarkoittaa, kun se hohtaa? Ei mitään. Tää varmaan mennä attemptaa jotain akkumaskasin. Mä oon tossa eliittipillu. Oh, tuolla joku tommonen statue, Golden Idol juttu. Tää kun tää kuolee samaan aikaan, porukka. Oho, saiks se tapu? Näin vitu iso talo, tää on täällä yks blueprint, pitäis on tuohon ylhäällä. Näki jotain. Blueprint. Legacy hoodit. No kun nähtiin. Joku vaan löysi noita bodeja. Vai nähtiinkö sut vai? Ei ainakaan vaan. Mä olin ottamaan sitä blueprinttiä. Joo, täällä ylhäällä jossain on toi vitun targetti. Mitä tapahtuu? Katsotaan. Mitä tää tuli tänne? Miten vitus tää tuli tänne vitun ninja? Ninja ei lehet saatavaa. Tää vitun vatsassa puhuu. Suusta puhuja. Eikö siis? Vales suusta. Tää on ku vitun petturi. Tätä inboard. Sulta tuntuu, että se silmi on vittu saatana. Vittu kirurgista vittu avattu lisää. Se kävi Etelä-Koreassa. Tässä oli leikkauksessa. Mitä helvetti tässä nyt tapahtuu? Oliks tää nyt se mission? Mä tyypist tuli niin ja. No, reach the area. Reach the area. Tätä arvaa lähetään vittu täällä. Missä päin tää on tää area? Onks täällä edes ketään? Mä näe ketään ainakaan. Tapoin kaikki kenen mä näin. Oho!
kävele ilmas. Mä vieläkään näe. Kohoja puolainen utora. Aha. Tulee samurai boy ja V2. Näkö Elder Dragon. Joku Devil's Razer. Koki Devil's Razer. Oi saakka. Oli oikeesti joku Devil's Razer. Joku robotti ninja. Oh, vittu mikä plotvist on ton veli. Tää siska. Tolla äänel. Se vaan käyttää sen miesääntä. Sitä ammuttu rinta. Tää menee vähän niinku tää. Vittu kun tässä on nää äänet, niin sitä ei vittu mitään vittu iloa, kun joutuu silti katsoa vittu tekstejä. Tää tekstejä tulee vittu ylös, että alas vittu saatana. Jep. Eiks ne vaan puhunut jotain oikeet kieltä tässä? Ooo, oh, me heittiin kunaa. Mä en usko, että mun niini osaa kyllä heittää kunaa, kun sä et käyttä mitään ikinä. Tää aktivoi se gamer RGB-valot. LGBTQ lights. Sitten siinä on vaan vihreä. Tää on kuin zombi. Oo, tässä tuli zombie ne zombie pride. Ooo, ei okay, nyt kun staboit ne kaikki herää henki. Ei edes kannattanut. Se on imee niiltä. Tää antaa niillä. Mä oon varma. Stop him, how? Eliminate target. Okei. Oho, melkein kuoli. Mä venään, ne tulee vähän lähemmäs. Sit voi vaan hyppää niitä päälle. Mä oon pitu shadow tappaa niitä vitumaan kerrallaan. Tykkään siitä, että Shadowbeast. Bossi ei kerro noille, että miss me ollaan kuitenkin, vaikka se just näki meidät ja puhui meille. Oli niin jo, en enää tiedä. Mä vaan räjäytin tuohon. Miten sä räjäytit sen? Tää on mun explosive kunnailla. Voi vittu. Voi vittu. Missä tää loi enää tyyppejä? Tuli ylhään. Missä se vika tarkoittaa? Nokauttaa tai? Tätä ei voi nokauttaa. Vaikka tää pitää tappaa. Sieltä tulee lisää. Vaikka mä käytin just mun Shadow Beastit. Ok, mä näin karkuun, hoitakaa tää juttu. Oho. Tuonne kuoli. Something happened. Voi laittaa mun berserker nuolet kans. Joo, sitten ne alkaa hakkaa toisiaan. Voi mitä vittua! Oi me vittu pillu! Mä venän täällä, minkä sinne. Mä menen ottaa se blueprintti. Missä se blueprintti oli? Ja talous. Tarkoitat. Kun nähti. Joo, mä vien tän kiertulle. Eijä, vittu. Tulee meidän. Mä vaan jättää rahaa tänne lojuun. Mä ilmeisesti hirveen arvokasta rahaa. Oi oi, siinä olikin. Mä luulin, että se me... Tapetaan tää. Joo.
mitä helvettiä kerran? Joo, vittu, mä aloin nyt sit tappaa sitä. Vittu perkele saatana. Joo. Mä en muista enää missä blueprintti on. Kuva nukkuu täällä tapana. Kerrankin, kun joku oli pasifisti. Mäkin nää näki, mut ei täällä. Mitä torkoi? Legacy Woods. Tää on sinne blueprint meistä, voi mennä piiloon, se on aika hyvä piilopaikka. Jos mitä sieltä. Kertoo. Mä enää muista mihin täs pitää. Miks kaikki on vaan nähty vittu täällä? Me menetään vittu 40 kertaa huono mitä tää meni vittu ennen. Ai me ei sitten enää yritä. Aha mä failasin tää. Älä feilaa, Keko. Nyt sun pitää assasinoida ihan vitusti, että saat helppoa. Mitä feilaatte, kun te ettees vittu tee mitään? Skipatkaa tää perse. Onko Keko, sun pitää tappaa ihan vitusti, että saat helppoa? No joo. Mikä kerron, mitä tappaa vitusti, että saa helppoa? Nää. No, voi vaan käyttää tällasen. Mitä vaan vittu käytät noit vitu cheat-tipotui? Cheatti! Pro gamer. Miks mulla vaan kaks? Mä oon niinku käti. Miksi tappaa sen? Onko me tappaa sen? Tää lähti jotenkin vitu maailman vitu kiertueelle, saatana. Mä teleporttasin seinän läpi, mutta okei. Toisaalta, ei, mikä siinä? Älä kuole. En minä kuole. Tää jahdataan. Niin jahdataan. Näyttää nyt tää vähän hazardilta. Voit lauttaa. Ai saatana. Joo. Nyt se ei enää näe sen. Katos. Ei kukaan. Nyt minä katosin siis. Mennään tappaa sen. Vitu mä olen triple slice. Ribble slice. Tosa. Tää oli hyvä paikka. Helt, helt, helt. Onks tää vielä? Tää oli vaan nokattu, tää yks. Mä tapoin kaikki. 8 targettiin, me saada kuolla näin. Mä kuoltiin viiks tän Gabe'n sulla kuolta heltistä. Yks kuolla. Sä voit vaan Shadow Beastaa ne tuot vitu kaukaa. Miss olis vielä tuolla? Ai vittu, ai saatana meni paljon. Vittu 11 lisää. Okei, mulla on niin vähän helttiä, toitakaa te homma. Mutti on ne. Mä tiedän miten käytetään. Mä katson nyt mun set. Mä kipetän.
mä nyt katon vähän näitä mun paineita. Ui, perse, mä tipuin tähän. Sä meet siihen. Sinne control map. Se ei varmaan use power, use power R. Ah, se joutuu olla use power. Vittu, toi on toi elite paska story, perse. Shadowbeast on kohta aktiivinen. No ei se oo use power, se kuu. Ykkönen. Ah, vitality potion, tälleen. No, nyt mua taas helttiin. Voidaan vaan odottaa, että voitte vaan Shadow Beastaa ne. Kuolee. Tulee enää potioneja ne. Tää elite paska. Okay, mä voin mennä näitä eteenpäin. Mulla on vielä 2 vitality potionia, niin se on aika vähelti. Ei tarvii näin tappa kuin 3. Se olis tullut. Oliks kyllä vaan nopattu tää? Reach the mysterious enemy. Nyt meidän pitää vaan reachaa, me ei oikeastaan tarvitse enää tappaa näin. Kiville Mars. Ollaan Shadow Beast tässä olen se. Mä pitää hyppää nyt kiviä pitkin tonne. Aika se tippuko alas. What now? Aika hyvä yritys. Suoraan edestä. Jep. Oho. Oho. Se muuttuu ihmiseksi. Shannon. Niin, että sori te. Den otoka. Tomo Renshin Destiny. Renshin Destiny. Tuturaka. Tuturaka. Rara, uri rara. Sarina kore, tsutara imoku de. Koruto, Demi. Demi to Yuji haya, iya no tsuo. Kado wa Demi to Shimo wo. Vitu vatsasta puhuja oikeesti. Ota kertaakaan silmiä. Miks sille ei voinu antaa vaan sitä vitun maskia? Kaikilla muilla on maskit varmaan just sen takia, koska ne... Mitä tapahtui? Häh? Me tapettiin toi. Miks me tapettiin toi muidu? En mä tiiä. Mä oon käyttö sen hei, se räpäätti silmiin. Kääntis kuoli. Se on vaan musta ruutu. Mä oon tekstiä. Ja se... Ne on mulki tekstiä, mut eiks niinku... Pitää kato, tää on semmonen kohta, missä pitää kuvitella käyttää.
kuka siellä sinä herra se. Vuonna 2022? Aragami. Sano Aragami. He said it. Aragami 2. Imeeksi nyt nää veret. Oo, mulla on tommonen vitu sininen vitu lohikäärä tossa mun bladein teräs. Tossa niinku tossa tipissä. Tommonen liekki. Tera oli vitu rikki. Kubujakku. Tää salee vittu tyyliin vikoin missioni. Se oli 52 missioni. Tää oli 39 vissiin, missä me nyt ollaan. Tää on nyt välibossi. Tää on niinku vika bossi, tää tarina päättyy sit tulee tää optional kiluun. Tää peli vasta alkaa nyt. Joo. Tutoriaali on nyt vihdoin käyty. Varmaan vatsasta puhuu sen hengiltä. 40. OB. Ghost. Oo, mä sain leveli, nyt mäkin saan Shadow Beastit.